Mitä? Mä yritän vähän kuvaillakin tässä, kun en tiedä millainen kuvalla tässä edes on, kun en oo kuvaillut. Siltä se kuulosti. Rupeeks se niinku olemaan jo? Matti, sait sä faijaltas kyydin täältä vai? Mä meinaat, mähän menen samaan suuntaan, että miksi sä sitä vaivaat, jos tota... Millä sä meet kotiin? No, mä tahan. Aa, okei. Okay. Kato, mähän menen Vuosaaren kanssa. No joo, on sama kyllä. Niin, et ennen kuin juokset minnekään. Ne. Ei se metro mennä mikään ongelma. No mä voin jättää sit puotilla metrolle sit. Onkaan paljon rei. Totta. Tai mellumäkeä, niin saa niinku... Niin joo. Joutuu vaihtamaan metroa. Niin. Tällaista mä oon aina halunnut. Haluatko sä jossain vaiheessa kokeilla tätä mun autoa? Mä voisin katsoa kuvaillakin sitä. Jos sä haluat, niin mä mälläät, niin joo. En mä haluu, mut jos sä mälläät, niin sit se mälläät. Oma vastuu on 1500 euroa. Vaan. Niin. Mutta se on omistajan oma vastuu. Kaatuuko se? Kaatuuko se? Mä tiedän, mutta ainakin saa jauhaa. Iso käsi. Kisse. Työ. Tuuppa se. Hitto, se näyttää, että sulla irtoisi toi vanne. Mikä palo? Se oli sit toinen tällä messuilla. Mikä sulla on hukas? Starren lipo. Okei.
Eihän se oo kuin mitä 2,5 kuukautta. Niin, oli kyllä. Miss Verket Live. Tohtorilta. Niin, tohtorilta. Se oli, kato se juttu, mitä julkaistiin tammikuun lopulla. Joo. Joo. Se Freightliner vai mikä se on? Freightliner. Joo. Katsottiin silloin, siellä verkkokaupan sivulla oli jo niinku myymissä. Me annettiin viestiä sinne. Sieltä tuli sellainen, että heillä on niitä muutama tästä tilan säkkiä, niin hän saa lähetettyä. Laitettiin. Mutta sitten kun alettiin ihmettelemään, että kun ei ole mitään kuulunut, niin sitten uudestaan viestiä, niin se on väärin käsitys, että tammikuun lopussa julkaistu se. Ja sitten tulee, että he saa sitä, mutta seuraavan kuun lopussa ei tullut, saa pyhäty. Ei tullut vieläkään, nyt taas ollut kaupan. Nyt on, että tämän kuun puolivälit pitäisi olla niillä. Jos olisi mikä vaan muu kuin tohtori, niin oltaisiin varmaan jo käyty hakemassa rahat takaisin. Niin. Tohtori on kyllä luotettava ollut. On joo, en mä siis sitä, siis en mä tohtori, niin kuin, tohtori siis millään tavalla syytäkään, mutta se on vaan se, että Tamialta ei päästy lähettää mitään. Tää pyörii laite väärään suuntaan. Pyörii koko ajan. Onks se vaan perkeleen hidas? No sit siinä on voima. Se varsinkin tuolla on ylhäällä, se ei sitä näe, se lähtee liikkeelle. No niin. Mä tuovasin, mä haluun mennä katso noita. Kiitti, no mennään, katsokaa. Uusi yli. Muutut sä tuota... Viimalla, kun en mä oon kastanut mihinkään.
Okei. No. Näyttää, että tulis ton tytön hanurista. Sitä voi ihan miettiä. Hyvin menee. Suoraan vielä. Suoraan. Vähän oikealle. Nyt jäi jumi. Meinkö kuvaa toisen puolen, jos vedät loppuun asti tosi ilta? Täällä ei noin pallot tunnu kestävän hirveän pitkään. Se on joka suuntaan toispuoleen, eli se on tasan. Pitäis mennä eteenpäin, kun painaa eteenpäin. Painaa mitä nappia? Eteenpäin. Niin me mennä. Tää meneekin. Onks sulla ääniä? Oh, mut mä oon niin hiljaisella. Mä en saa niitä kovemmalle ilman tietokoneen.
Siinä on nyt ykkönen päällä, jos haluaa ajaa kovaa, niin vedä kakkosen. Mä luulen, että ykkönen on hyvä. Ei tässä tarvi. Se menee ihan riittävästi. En mä tiedä, mä kiersin tuolta toiselta puolelta tota hilavitkutin. Tää menee sillaan. Mahtuu, mut vedän mahdollisimman läheltä tuota tolppaa. Kyllä mä oon vetänyt niinku ihan keskeltäkin, mutta en tiedä voiko se anteeni raapasta tossa. Ja tuohon voi se 10 senttiä jäädä tolpan ja auton väliin. Se vaan näyttää hurjalta. Tää menee jotenkin niin yhtäkkiä niin helvetin lujaa tää. Siellähän on hirveet tilat. Okei, se vaan näyttää. Se vaan näyttää joo. On siellä semmonen sentti, kaksi ja reippa. Mutta eikö se miellyttävämpi ajaa, kun on vauhti tolleen säädettävissä. On se jo. Se mun mielestä se on sellainen yksi. Että tota taas olla vähän herkempi, kun on sitä pehmeämmästä liikettä. Onks siinä muka sit kakkonen päällä? Kyllä siinä pitäis olla ykkönen. Mitä nykiä? Siis joskus ottaa häiriöitä. Hirveä nykiä. Joo. Mä en tiedä, joutuuko sille, että se on turkipeli alla se antenni ja täällä on niin paljon näitä radioita, että voi olla. En tiedä. Meinaat, ettei jää jumiin siihen hiekalle. Ei se. Niin pitkään kun se pysyy noin naapit kiinni, nekin on vaan pikaliima. Kyllä se siinä pysyy. Mitä tuossa huomenna? No kun mä en tiedä vielä. Saattaa olla, että mä joudun opiskelemaan, mun selvii myöhemmin tänään se. Et mä joudun varmaan ottaa kuitenkin kaluston himaa. Siinä se meni. Se läski ei riitä täsmentämään nyt tätä meidän ryhmää. Kenestä puhutaan? Niin et se läski, ei se läski. Niinkö? Säkin oot läski. Oot. Niin. Tiedät. Ei sun tarvitse kyllä itsellä kertaa. Älä nyt muille kerro. Ei mua kasva parhaan. Kasvaahan se. Tuolla ja tuolla ja... Mikä se äsken tulee? En tiedä, mutta silloin joku pannut se etuakseli vintiin. Joku on pannut se etuakseli vintiin. Eli sekin on läsnä. Mitä toi on? 91 vuotta.
onko mielenkiintoista? Jompin nähdä jotain. Jännä päärä. Meillä on yksi kaa, että hakkuu hakuna. Tehty nyt kulta essi. Vai mitä? Vittu kassa menee kauhalla. Pitäisikö olla isompi kauhalla? Sillä on isompi valta. Mä en tiedä mikä mulla on noissa sähköjaloissa paskana, ne menee enää alaspäin. Se onkin Marsolla sitten seuraavana, niin seola vuoro sitten. Vaihdetaan sinun koneen välillä sinne. Tilaa on. Haluaisin perrata tän tohon ruutuun. Peruta vaan. Peruta vaan, mä en peruta tällä kyllä. Eiks avajaa? Aja sinä vaan, et sä oon ollut. Oon ajanut. Mä oon ajanut karkkirekkaa ja tota. Joo. Mä ajattelin, että mulla on helpompi kuvailla täällä, jos mä en ajele. Mä yritän saada jotain dataa, kun... Mä en tiedä, onks tää kukaan kuvannut meistä. En tiedä, ei varmaan videokuvaa hirveästi. Siihen suuntaan en olekaan mennyt. Tuolla on tommonen nööli, näet semmosen. Joo, vaijeri. Hyvinhän siellä on tilaa. Naks. Raps. Se selvii, mutta se on vaan pikaliimalaki, ettei se mitään tuhoa ajelta. Jos se naksattaa. On muuten matalampi täältä. Tää on niitä tosi tilanteita. Olisiko pitänyt jättää antenni ja katto koti? En mä aja. Ei. Ei taida mahtua. Toi on liian matala silta. Mitä jos menee vauhdilla? Sieltä jää anteen, mutta se on mennyt. Thank you.
Sä oot laskenut ne jalat alas. Mistä vaiheessa mä oon alas laskenut? Johonkin sä oot osunut. Mikä se on? En mä sinne oo kyllä koskenut. Aja vähän taaksepäin. No niin, nyt ne taas toimii. En oo kyllä koskenut tuohon nappiin kertaan. Okei. Ja helvettiä. Ne voi olla jotain radiohäiriöitä. Mä huomasin vaan, että ei tuohon vahingossa osu. Ei. Jos tälleen pitää käsiä, että se osuisi sinne vahingossa. Et uskalla peruuttaa vai? Sulle ko riitti? Joo. Miten, mistä kummas napista tullu nää valot? Oikee tatti. Oikee. Ylös alas vaan, mutta kuin pitkään pitää ylhäällä, niin se vaikuttaa aina. Äsken oli vasemmasta otissa noin. Joo. Tää sähköt pois. Jätetään parkit päälle, niin ne... Anna sellaisen päälle, vaatatko se? Joo, mutta se voi sammuttaa. Eksi, ei vittu, mistä tää on? Tuolta. Ota vaan sit se Timon remmi, ettei se voi.